Eli historian ensimmäinen hevosenomistaja-pakkaus, eli siis äitiyspakkauksesta ideansa saanut pakkaus on nyt meillä tässä. Ja pakattu käyttövaatikkoon, minkä saa heti sitten tietysti, jokainen tietää Ikean astiat. Eli siihen voi sitten heti, kun tämän pakkauksen on saanut, niin asetella tuosta Releasin alfalfaa, mutta tänne on tulossa aika paljon kaikkea muutakin. Eli nämä kaikki tavarat tullaan sinne laittaa. Toisin kuin äitiyspakkaus normaalisti, niin tätä ei voi siis vaihtaa rahaksi, että se joka voittaa tämän, niin ei joutuu ottamaan tavarat tällaisena, mutta tässä on ihan varmasti paljon sellaista tavaraa, mitkä on hyödyllisiä ihan jokaiselle. On sulla sitten ihan juuri hankittu hevonen tai on se sitten semmoinen hevonen, mikä sulla on ollut pidempään. Ja ajattelemisen aihetta tässä ihan varmasti on meistä jokaiselle. Mun blogissa, Runkkavuosiratsastajan blogissa oli viime viikolla siis mahdollisuus ehdottaa tähän pakkauksen sisältöön ja ehdotuksia tuli 110 kappaletta. Niissä oli aika lailla samoja juttuja, ihan perustavaroita toivottiin. Osa lähti hyvin semmoiselle äitiyspakkauslinjalle ja ehdottamaan sitä ja hyvin tarkasti niitä asioita, mutta ihan kaikkea sellaista potkutyyppisesti ja loimia ja muita tähän nyt ei ole tulossa osittain senkin takia, että sitten tämä pakkauksen omistaja, niin sillä ei ole, sen ei tarvitse miettiä, että onko se nyt sitten niinku hyviä tai huonoja ne asiat, eikä ainakaan mennä nettisivustoille kirjoittelemaan, että onpa noloa, kun tällaista ilmaiseksi saatua joutuu jossain käyttämään, niin kuin äitiyspakkauksen kaikille tavaroille on välillä tapana käydä. No, S-arkuja ehdotettiin, lottokuponkeja ehdottiin, leveää lompakkoa tietysti toivotaan jokaiselle, joka hevosen jossain vaiheessa omistaa. Apukäsiä, muuta. Aika lailla luulen, että koska suurin osa ehdottajista oli 50-vuotiaita naisia, niin tuli aika sellaisia järkiehdotuksia. Kukaan ei siellä sanonut, että jos hevosen hankit, niin sitten pitää pärjätä omillaan ja rahan pitää riittää ihan kaikkeen mahdolliseen. Ei se tietenkään niin ole, mutta tavallisia kuolevaisia ollaan kaikki. Eli kaikki apu tulee tarpeeseen. No tänne ei kuitenkaan nyt työnnetä lastenhoitajaa eikä mitään apukäsimummuakaan tänne pakkaukseen sisälle. Mutta nyt siis tähän sisältöön, se näkyy aika hyvin tässä. Nämä tavarat on lahjoittanut siis H.S. Rider, joka avaa Nurmijärvelle uuden liikkeen ensi viikolla. Ja siellä sitten tähän arvontaan on mahdollisuus osallistua. Täällä on riimua ja riimunnarua, täällä on haavapuhdistusaineita, monenlaista haavanhoitoon tarvittavaa Animal Indexia on tosi moni. Täällä on kuumemittari, jolla sitten kannattaa heti ensimmäiseksi tarkastaa se hevosen normaali ruumiinlämpö, eikä että osaa sitten sanoa, milloin se ei ole normaali. Ja sen lisäksi täällä on harjoja, täällä on vitamiineja ja tähän varmaan voi olla, että tulee vielä jotain muutakin kuin mitä täällä on nyt sitten näkyvillä tässä vaiheessa, pyyhkeitä ja muuta. Mutta sitten semmoinen tosi tärkeä juttu, mitä monet ehdotti tähän, on oppia, että hevosenomistajan pitäisi saada oppia ja neuvoa ja apua. Ja sitä on nyt kerta kaikkiaan tulossa. Eli equestrial.net lahjoittaa tänne 3 kuukauden katseluoikeuden kouluratsastuksen ABC ja taitava esteratsukko videojuttu, jota pystyy netissä katsomaan. Ja hevostiimiin tämän paketin voittaja saa 12 kuukauden jäsenyyden, eli kultajäsenyyden, eli mahdollisuuden katsoa kaikkea, mitä sieltä löytyy. Vudekalta tulee kirjapaketti, siihen kuuluu tavoitteena tasapainokirja, mistä on suomalaisten huippuratsastajien kertomuksia. Ja sen lisäksi vielä pieni kauhukauppa, istuntaopas ja sitten Heklan 6 päivää, eli lapsillekin vähän nyt sit luettavaa, koska sitäkin siellä tähän on ehdotettu värityskirjaa ja värikirjaa ja muuta mahdollista sitten, että lapset viihtyy tallella mukana. Ja sitten sen lisäksi Fibago Groupilta saa tämmöisen kokonaisvaltaisen kehon kartoituksen. Eli siellä pystyy sitten käymään katsomassa, missä ne omat vinoumat ja muut mahdolliset sitten mahdollisesti on. Koska kyllähän se lähtee aina, että jos lapsen hyvinvointi on vanhemmista kiinni, niin hevosen hyvinvointikin on myös siitä sen omistajasta kiinni. Eli siitä lähdetään liikkeelle. Ja sitten ihan sokerina pohjalla niin ratsastuspilates-ohjaaja Aira Toivola on lahjoittanut tähän yhden istuntotunnin. Eli sen saa sitten tämä paketin voittaja myös, ja voi sitten Airan kanssa sopia, että milloin ja missä se järjestetään. Mulla on itselleni pitkä kokemus opinto-ohjaajana siitä, että miten suunnitellaan ajankäyttöä ja kaikkea muuta. Ajankäyttöä ja arjen
sujumista ja muuta tämmöistä. Ja tarjoan mielelläni apua siihen, että miten perhe-elämää ja töitä ja hevosta ja kaikkea muuta saadaan sitten yhdessä yhteen sovittua. Ja mitähän muuta? Eli tämän paketin voit siis voittaa ainoastaan tulemalla ensi viikolla, torstaina 21.4. Nurmijärven uuteen liikkeeseen ja siellä sitten osallistua tähän paketin arvontaan. Kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan uusi liike, mitä kaikkea ihanaa siellä onkaan. Sen pidemmittä puheitta, niin onnea jokaiselle, joka haluaa tähän arvontaan osallistua.